Tiettäkö äijä, tällä kanavalla on liian positiivinen tunnelma. Oikeesti, meitä vaan roustaa täällä kaikkia, servaile vaan ihmisiä, mut mua ei ikinä servata takaisin. Sen takia, vaikka ihmiset sanoo, että älkää ikinä vastatko vihakommentteihin, niin tänään me vastataan vihakommentteihin, koska siis se ideahan on se, että jos sä et vastaa vihakommentteihin, niin niitä tulee vähemmän. Tiedätkö, että jos sä vastaat niihin, niin sit ihmiset rupee kirjoittamaan sulle vihakommentteja, että sä suutut ja vastaat niille. Tiedätkö, me eletään tämmöisessä niin kuin huomioyhteiskunnassa. Niin jos sua haittaa, että sä saat vihakommentteja, niin älä vastaa niihin, mutta niihin vastaaminen toimii tosi hyvin. Se kannattaa niin kuin oikeasti silleen, niin kuin numeroiden puolesta, jos sä henkisesti kestät sen. Näitä oli oikeasti niin kuin suhteellisen vaikea löytää. Väki ei ole tarpeeksi ilkeitä mulle. Pitäisikö teidän olla vittu ilkeämpiä mulle? Niin. Ensimmäinen tosi vihainen vihakommentti. Teet rahaa toisten kustannuksella, eikö hävetä? No jos nyt niin kuin suoraan vastataan, niin ei sinänsä hävetä. Ja joo, se on ihan, niin kuin, on ihan faktuaalisesti totta sinänsä. Että ei pottukoira-video olisi, jos ei olisi pottukoiraa, mutta sitten toisaalta mua ei haitannut, että mä tein videon pottukoirasta, koska mä sain siitä rahaa. Pottukoiraa ei haitannut, että mä tein siitä videon, koska se sai siitä lisää katsojia, mistä se saa rahaa. Niin mä tiedän, eikö toi aika win-win sit loppujen lopuksi? Joo, näin se asia on. Tein rahaa toisten kustannuksella. Se on ihan totta ja en sitä häpeä. Joo. Tää seuraava kommentti oli hyvä. Vitun saatanan palvoja, miksi tommosia pitää ottaa videolle? Ja tää oli se yksi muija, mikä oli Lassi Kuhlmanin kanssa siellä Lantrekeillä. Mikähän sen nimi oli? Sen nimi on, en mä vittu tiedä, ei sen nimi lue Snapchatissa. E-sydän on sen Snapchat-nimi. Näin se on. Mä oon aika varma, että se ei oo saatanan palvoja. Koska sillä oli niinku Hello Kitty outfit päällä, mutta mä sanoisin, että Jusu-kanavalla meillä on uskonnon vapaus. Jos sä kannatat sitten paholaisen voimia, niin se on ihan fine meikäläisen puolesta. Et ite ainakin myin mun sielun saatanalle ja sain siitä vastineeksi mainottaja mammonaa, niin en mä henkilökohtaisesti voi heittää sua. Hei, jos haluat tukea tätä kanavaa ja tämmösiä tosi siistejä tarroja, niin mene osoitteeseen jusunbalsit.com ja tilaa niitä. Sit sä voit tehdä niistä vaikka unboxing-videon vähän niin kuin Riippumatto G. Woo! Tää oli ihan vitu hyvä. Onko jäbä myynyt hartiat estrogeenia vastaan? Onnea Jusu sun transitiolle. Tää meinaa tolla, että ootko myynyt hartiat estrogeenia vastaan? En mä tiedä. En oo kyllä tainnu. Kiitos, ainakin hän supporttaa meitsin transitioa. En sit tiedä, miksi meitsi on muuttumassa, mut mä ainakin, mä haluun olla niinku Optimus Prime, tietääks, että mä muutun rekaks. Se ois vitu jees. Seuraava kommentti. Vitun veeti oot. Harmittaako? No tiedätkö, voisin sanoa silleen, että joskus, jossain iässä harmitti olla veeti, mut nyt kun mä oon kuitenkin niinku täysikäinen, että niinku mä saan ostettua alkosta viinaa ja silleen, niin ei mua enää haittaa olla niinku nuori. Tiedätkö, kun mä oon saavuttanut ne ikärajat, mut mä oon nuori yhtä aikaa. Niin ei se haittaa enää, se on ihan hyvä ikä olla. 22 on ihan hyvä ikä olla, en valita. Okei, tää kommentti. Vittu, mä saan paljon kommentteja, että Jusu, onks sulla musta silmä? Täälläkin, voi ei, Jusukin Black Eye Club. Okei, mulla on jossain videossa, mä muistan, mulla oli musta silmä. Mut yleensä mulle ei ees oo. Tää on kommentoitu semmoseen videoon, missä mulla ei oo musta silmä. Ja tää ei oo ainoa ihminen, joka on kommentoinut näin. Niin näyttääks se siltä, että mulla on mustat silmät niinku normaalisti? Et mulla on niin vitun mega silmäpussit. Mä nukun niin vähän, että mun silmäpussit näyttää siltä, että mulla on musta silmä. Ei mulla oikein mitään vittu sanottavaa tohon, mut ihan vitun outo, että väki kommentoi. Että mulla on musta silmä, vaikka mulla ei ois. Lämo! Huutonauru, vitusti huutonauroja. Vitun kehari, varmaan olit yksi viikon siellä ja jouduit jo vittuun. Tää oli mun C-paperi videoon. Tää ja selvästi ei kattonut edes sitä videoa, koska enhän mä ollut siellä intis ees sitä yhtä viikkoa. Et se niinku kouluterkkari välittömästi katto, että joo, sä äijä oot niin vammanen, että sun on ihan turha mennä intiin. Et en ollut siellä yhtä viikkoa, mut kehitysvammainen joo on. Vielä enemmän kehitysvammainen kuin mitä tää kommentti itse syyttää. Silleen kun miettii. Kyllähän se näin on se homman nimi. Okei, ja tää on toinen kommentti, mitä mä saan vitusti. Jusu alkanut kaljuuntumaan kysymysmerkki. Okei. Tää on usein semmosissa videoissa. Et okei, mä en oo käynyt sinä päivänä suihkussa. Et mulla on semmonen homma, mä oon niin vitun oksettava ihminen, että välillä tiedättekö, jos mä en oo menossa mihinkään, että mä oon pelkästään himassa, niin mä saatan olla käymättä yhteen päivään suihkussa. Ja mä oon huomannut, että jos mä teen niin ja kuvaan videon, niin joku tulee kertoa mulle, että mä kaljuunnun. Tätä mä en nyt pysty disproovaan, mä saatan kaljuuntua, se on ihan mahdollista, mutta mä en usko niin. Onneksi kuitenkin nykypäivinä on tosi hyviä peruukkeja, sä voit kans ostaa niinku uudet hiukset, niin ei se niinku
Ei se pelota mua kauheasti, että mä kaljuntuisin, että mä käyn sit vaan ostamaan hiussiirron. Se on kuitenkin edessä monella miehistä, monella teistäkin, jotka on vittu naureskellut siellä, että Jusu kaljuuntuu, niin te aivan varmasti kaljuunnutte ite ja sitten ei enää naurata. Miksi oot noin homofoobinen ja misogyyninen, vaikka oot itekin noin matalatestoinen rääpäle? Tää kommentti kleimaa, että homofobia ja misogynia on niin kuin alfojen toimintaa, että eikö se on high testo alfojen toimintaa. Mutta eikö toi just, niin kuin, eikö toi oo just semmoista niin kuin pienten epävarmojen miesten toimintaa? Voin sanoa, että on kyllä sanonut varmasti homofobisia ja misogyynisiä kommentteja, mutta en mä nyt oikeesti voi homoja tai naisia vihaa. Eikö misogynia on naisviha? Mun pitää tarkistaa. Kyllä, kyllä. Tiedätkö, en mä oikeesti niinku kanna semmoista vihaa mun sielussa. Mä myönnän, että mun mielestä tosi ikävät vitsit on hauskoja. Tiedätkö, tosi semmoset seksistiset ja tommoset tosi ikävät kommentit on mun mielestä hauskoja. Mutta en mä oikeesti vihaa naisia ja homoja. En mä voi kantaa semmoista vihaa mun sielussa. Mee silmälääkärille. Näytät ruumiilta. No silmälääkärille varmaan on menossa, että viimeksi kun mä kävin siellä, niin sä totesit, että mulla on niinku melkein täydellinen näkö. Mutta ruumiilta mä näytän, sen mä voin allekirjoittaa. Mä en oo nukkunut. Mä oon hädin tuskin elossa. Niinku, se on niinku noin lähellä, että oisin kuollut. Tiiäks, mulla on jo toinen jalka hauta-arkussa, niin se on ihan ymmärrettävää. Mä oon niinku käytännössä zombi, tiiättekö te? Tää on hyvä kommentti. Teet kyllä harvinaisen paskoja videoita. Aika tyhjentävästi sanottu, ei tohon nyt voi sanoa enää mitään. Herra 430 on siitä mieltä, että mä teen paskoja videoita. Ja se on hänen mielipiteensä, mutta hän on vapaa tekemään parempia videoita sitten. Jos hän on niin helvetin hyvä tässä. Sitä paitsi pitää muistaa, että sillä ei ole väliä, onko se eettisesti tehty, vaan että onko se eeppisesti tehty. Muistakaa tämä teidän elämässä, sillä ei ole väliä, onko se eettisesti tehty, vaan että onko se eeppisesti tehty. Näin me jatketaan. Okei. Viimeisenä heavy hitter. Tää sattuu niin paljon tunteisiin, oikeesti mä kuolen sisältä. Oot legit 21V ja olet 13V tasoinen pelle. Ihan oikeasti aikuistu nyt hyvä poika. Terveisin Yanggangsta 1415. Hän on kans vääräs, mä oon 22. Mä oon 22, mut voin olla 13V tasoinen pelle, se on ihan mahdollista. Tää Mr. Yanggangsta, milloin sen kanavalla GTA RP Kill Montagei, niin on varmasti täysi-ikäinen ja näin eteenpäin. No mutta toi on oikeesti, toi on projektointia, toi on ite 13 ja sitä vituttaa, kun mulla on niin monta seuraajaa. Ja sen GTA-videoilla ei oo. Ja se ei niinku pysty ymmärtämään, että miksi asia on näin ja se tekee sen vihaseksi. Se kiisee siellä ilmassa, mitä tulla Jusulla, mitä Se on ihan villeä ja... Ja näin, siinä oli meitsin tosi hyviä vihakommentteja. Toivottavasti nautitte, kirjoittakaa ilkeitä kommentteja tonne alas. Ja me tavataan seuraavassa videossa, joka on todennäköisesti taas virusten latailua, koska musta tuntuu, että mä oon tehnyt sen videon 20 kertaa, mut sit sinne tulee kommentteja, jos lataa lisää viruksia, niin no, me sit ladataan vittu.